Sui. Sumppaa. Joo, sumppi nyt on jopa olikiuhlamakka tumma paahto. Sen mottiin en nostanut omenaviineriä tällä kertaa, että... Joopa joo, viikonloppu. Semmottiin pitäis noin pahvisysteemit viedä pois. Kerääntynyt. Tai ihmeellistä, että tuli Prismalla käytyä. Ja tämmöttiin. Sitten haettiin viikonloppu täydennyksiä ja vähän herkkuu. Ja... täys maitoa pari, sitten pikarijukurttia, rahkaa. Sitten sinuhun ja kauralla se sämpylää. Lauantai makkaraa. Sitten pari omenaa. Varma käydä torttuu, kismetti. Nyt on purkkaa. Sisua ja oli jotain 15 euroa semmoista. Joo, vahingossa katkes, niin jatketaan. Joo, saa se romepuukin sinne makkaritelkkariin laitettua, niin voisit vaikka Netflixiä tai tupea tai jotain katsoa makkarissa. Ja ainoa, että siinä nyt ei ole Full HD-kuva vissiin, mutta ton näköinen siitä tuli. On niin, niin kirkas, että ei oikein näy kunnolla. Laitoin sitten vielä langattoman hiiren tuohon. Semmonen systeemi. Joo. Tekäisin muuta kuin hyvää viikonloppua taas kaikille ja noin poispäin. Sauna ilta ja oikein hyvää viikonloppua, että John Moore.